Niin, mun nimi on Sakari Järvinen ja minä olen näitä kokkolalaisia. Muuttanut Kokkolaan vuonna 1953 Etelä-Pohjanmaalta Töysästä ja sen jälkeen olin täällä vuoteen 1968 ja sitten lähdin Ruotsiin. Siellä meni sitten semmoinen 20 vuotta. 20 vuotta meni ja siellä se alkoi tämä maalausharrastus niin kuin vähän vakavammin, vai voiko sitä nyt sanoa, että se niin vakavaa koskaan oikeastaan ollut, mutta kuitenkin harrastuksena ihan hyvää. Siellä oli Volvon tehtaalla oli siellä töissä ja sitten siellä aloitettiin semmoinen maalauskurssi. Tässä vetäjänä oli tuo Niilo Kallio ja häntä tapasin sitten ja juteltiin siinä vähän, niin hän sanoi, että lähdepä sinäkin maalailemaan. Olin mä nyt Kokkolassakin jotain maalannut aikaisemmin, mutta ei niin paljon, että siinä ekaan maalauksessa kävi niin hassusti, että kun mä menin ja mä ostin kankaa ja sainhan mä sen pingotettua, mutta mä pingotin sen väärin päin, että siinä ei sinänsä ollut paljon taulusta niin kuin sitä tietoa eikä maalaamisesta. Näyttelyitä mulla on ollut yksi oma ja sitten nyt ihan tuossa vastikään oli tuon Niilo Kallion kanssa yhteinen näyttely täällä ja hän on Jyväskylästä ja entinen minun opettaja, joka oli Ruotsissa ja muutti jo 80-luvun puolivälissä. Vai oliko se ennemminkin jo muutti Jyväskylään tai Hankasalmelle. Ja hänen opissaan mä siellä Ruotsissa olin ja maalailin ja siellä pyöri semmoinen maalauskurssi, joku joka vastaa täällä tätä Kokkolan kuvataideyhdistystä tai vastaavaa, jossa oli aktiivisesti mukana. Useamman vuoden ajan, kai siinä minkä aikaa hänkin oli siellä Ruotsissa ja tätä kurssia oli, niin tätä kuutisen vuotta. Varsinaisen maalaukseni aloin tuossa 1973 ja tai oikeastaan niin kuin ensimmäinen semmoinen taulu, jonka itse mielestäni voin sanoa, että se jonkunlainen oli, että oli, mutta tietysti piirrelly on jo pienestä asti, että ja liituväreillä oli väritellyt, mutta öljyyn en ole paljon sitä 70-lukua aikaisemmin kosken. Se on, jos ei ole yhtään haisua tästä öljyvärihommasta, niin se on ehkä hieman hankala. Mutta kävihän mä tosiaan tuolla työväenopistossa joskus 50-luvun. Mitähän tuo olisi ollut? 6-7, joskus yhden lukukauden kävin siellä ja tämä oli opettaja, toimi silloin tämä Tauno Timosaari. Ja häntä sai nyt
niitä älkeisoppeja vähäsen. Että sekin oli se yksi lukukausi. Siinä tuli nuorena ja tuli muuta sitten paljon väliä. Se jäi sillä kertaa. Sitten Ruotsissa se syttyi taas tavallaan niin kuin uudelleen. Ja sielläkin niitä pausseja oli aina. Ja täällä nyt on melkein tämä, mitä monta 3 vuotta täällä ollut, niin täällä on melkein tullut kyllä tehtyä joka päivä jotain näin sitten. Ei siinä monta päivää ollut, että mä väreihin koskin. Ruotsissahan on nyt siellä, luin vasta lehdestä, että oli tullut semmoinen galleria, tai se on toiminut 3 vuotta, mutta mä oon ollut pois, mä en ole siitä kuullut mitään, mutta että yksi isäntä on perustanut vaan semmoisen, että se on kaikille harrastelijoille tämä galleria, että sinne ei oteta mitään semmoisia, joilla on nimeä, että niin kuin nämä kuuluisimmat taiteilijat, ei sinne pääse. Että joskus on niinkin päin, ettei aina pääse kuuluisat, vaan pääsee tuntemattomat. Koittaa saa sillä lailla esille näitä nuoria ja harrastelijoita. Tämä tyylisuuntaus tämmönen, mitä mä nyt tässä maalaan näitä rantakallioita, niin tää on kyllä ihan realistista yötä. Sen näkee kyllä, että mitä kuva esittää, eikä siinä ole. En tiedä sen enempää, jokainen sen näkee, että se on. Ehkä tässä on hieman tämmöistä jotain geometristäkin mukana. Ei nyt tässä taulussa varsinaisesti, mutta noissa aikaisemmissa tehdyissä. Kyllähän tämä kiva on, ihan kiva harrastus. Ammattiahan tästä ei koskaan meikäläinen saa, enkä me enää mitään ammattia tarvitsekaan. Mä oon sairaseläkkeellä, niin se on senkin takia vähän, että onpa jotain tekemistä. Mutta tietysti löytyy muunlaistakin tekemistä, mutta tämä nyt sattuu tämä maalaushomma mulle, että mä nyt teen tätä.
näitä hommia. Tässä on, on näitä rantakallioita tullut. Ja, mutta vähän vaikeahan se on, tätä ei pysty tekemään valmiiksi asti, eikä tarvitsekaan tehdä koskaan valmiiksi asti. Sen takia, että antaa kuivua, väritellä ja maalaa päälle. Siitä öljyvärit on hyvä. Niihin voi maalata päälle, vaikka ne kuivuu. Niin niitä voi. Ja niitä on aina suht koht helppo muuten. Tyyliähän mä oon vaihdellut kanssa välillä ja nyt on tämmöstä. Sanovat, että tää on ihan realistista, sen kyllä ymmärtää ja näkee, mitä se kuvaa. Ettei siinä oo sen kummempia vaikeuksia, kellä katsojilla varmaan on nähnyt, mitä ne on. Tämä tyyli mulla tässä semmoinen juttu, että siinä mun pitäisi saada mahdollisimman sileästi nämä värit, ettei sinne jäisi oikein paljon läikkiä ja koittaa pitää puhtaana, tämä, puhtaana nämä värit. Siihen mä oon pyrkinyt aina, aina alusta asti, että minä koitan sen pensselin pitää puhtaana ja puistaa joka kerta, kun joku väri vaihtuu, niin puistaa sen välissä. Sen pitäisi katsoa välillä tietysti tätä vähän kauempaakin, mutta se nyt on ihan mahdollista. Niin tehdään nyt tässä. Tässä kyllä kai se joskus tulee valmiiksi. Ei kuitenkaan tänään.